No niin, tervehdys. Ajattelin tehdä pienen tämmöisen esittelyn laitteesta nimeltä HP Omni 10 tuumaa. Ja laitehan on julkaistu vasta nyt marraskuussa 2013 ja yllättävää sinänsä, eli tämä on ihan täysverinen Windows-tabletti, ei mikään RT, eli 8.1, ja mukana tulee lisenssi vielä täyteen Office-pakettiin, ja hinta Jenkeissä on $399. Ja kävi vielä niin, että minun poika on käymässä Jenkeissä ja oli puhe, että hän tuo tullessa sieltä tämmöisen laitteen minulle, mutta sehän onkin kaikista kaupoista loppu. Joten mä sitten tutkin tilannetta ja huomasin, että Pixmania myy tätä samaa laitetta 399 euroina. No laskin sitten, että kun minulla on yritys ja tämä tulee yrityksen laskuun, jolloin mä saan ALVn pois siitä, niin hintaluokka on suurin piirtein sama kuin mitä se olisi dollareissa Jenkeissä maksanut. Ja sen verran vielä siitä tilauksesta, että tilasin viime viikon keskiviikkona 10.30 Suomen aikaa laitteen ja seuraavana päivänä 15.30 oli UPSin mies pyytämässä allekirjoitusta ja ojentamassa laitetta käteen. Eli aivan uskomattoman nopea toimitus Ranskasta. Koko aika pystyi seuraamaan, missä laite on tulossa. 25 euroa oli pikatoimituksen hinta, 15 euroa olisi ollut normaali hinta. No, laite tuli ja ensimmäinen yllätys tietysti oli, että koska se tuli Ranskasta, niin siinä oli ranskankielinen käyttöjärjestelmä pohjalla, mutta Windowsin kohdallahan nyt tässä 8.1, niin sen kielen voi helposti sitten ladata sinne. Eli siellä on pohjalla edelleen ranskaa jossakin yhteydessä, mutta kielenä kuitenkin käyttökielenä on ihan selkeästi suomi. Laite sinänsä on ihan hyvän tuntunen, eli se on tarkka näyttö. Yksityiskohtia en kauheasti rupea kertomaan, koska ne löytyy netistä muutenkin, mutta paino laitteella on noin 0,5 kiloa ja näytön tarkkuus on kiitettävät 1920 kertaa 1200 ja 10,1 tuumainen. No, muistialaitteessa on 2 gigaa keskusmuistia, joka nyt sinänsä jo vähän rajoittaa sitä tehokäyttöä, mutta sanotaan, että kakkoskoneena toimii todella hyvin. Mikromuistikortin sinne voi laittaa ja tämä tukee 64 gigaan asti. Mulla on 3.2 tuossa itsellä. Mutta teknisiä tietoja löytyy kyllä netistä, mutta näitä esittelyitä ei juurikaan vielä suomeksi ole, koska laite on sen verran uusi, sitä ei tahdo vielä montaa kappaletta varmaankaan Suomessa olla. Ulkoisesti todellakin täällä on etukamera ja takakamera, 8 megapikselin takakamera, ei mihinkään ammattikuvaukseen, mutta satunnaiseen kuvaukseen varmasti ihan riittävä. Takapinta on tämmönen vähän nihkeä muovikumityyppinen. Ei luista kauheasti, mutta varmasti joku kotelo täytyy hommata, kun siihen niitä rupeaa saamaan. Ylhäällä on mikrofonin reikä ja virtakytkin. Ja äänisäätimet löytyy täältä yläreunasta. No, alapuolen näkyviä asioita on kaiuttimet kummassakin reunassa. Muistikortin luukku, mikro USB, mikro HDMI ja
virta sisääntulo. Latauspistoke. Yllättävää kyllä nyt juuri huomasin, että eihän tässä ole äänen ulostuloa, mutta sehän tulee tietysti HDMI:n kautta sitten, taikka sitten Bluetooth-kaiuttimella. Näyttö on Gorilla-lasi, eli se pitäisi kestää aikamoista käyttöä. Hyvin sutjakkaasti tuntuu kosketusnäyttö toimivan. Kaikki, mitä nyt normaalisti on Windowsissa, niin toimii. Ei tätä nyt ihan, sanotaan, ammattityökoneeksi voi käyttää, mutta se käyttö, mihin minäkin tämän hankin, niin on tämmöinen työkone mukana. Ja siihen se tuntuu tähän asti sen kokemuksen perusteella todella hyvältä. Ja tosiaankin selain toimii ja pyörii ihan sutjakkaasti. Itse olen jonkun verran käyttänyt tätä 24-tuumaisen näytön kanssa HDMI:llä kytkettynä ja Bluetooth-hiirellä, eli Bluetooth-hiiri mulla on nytkin tässä kytkettynä, ja Bluetooth-näppäimistö niin varsin toimiva. Sormikäyttöisenä on pikkusen takkunen esimerkiksi tavoittaa näitä valintoja selaimessa tai jossain näissä. No tosta jos kurkataan, että mitä siellä sitten on niin kuin järjestelmässä, niin katsotaan ohjauspaneeli ja järjestelmä, niin siellä on 32-bittinen käyttöjärjestelmä. Nyt en näistä prosessoreista niin hyvin ole perillä, että olisiko tässä voinut olla 64-bittinen, koska täällä on 64 suoritin kuitenkin näkyy. Tuo kiintolevytila 32 gigatavua on varmasti yksi rajoittava tekijä. Eli nyt siellä on jonkun verran asennettu tarpeellisia sovelluksia, niin eipä siellä kauheasti vapaana ole, mutta se täytyy huomioida näiden kakkoslaitteiden kanssa. Yksi ongelma, mikä minulla on ainakin vielä mietintämyssynä, että Dropbox olisi ihan hyvä, mutta kun siellä Dropboxissa on minulla useampia gigatavuja tavaraa ja ne synkronisoituu tähän, niin eipä onnistukaan. Ja Dropboxia ei vielä oikein turvallisesti saa tuolle ulkoiselle kortillekaan laitettua. No Windows 8 tietysti on se mikä on. Sitä tuskin täytyy kauheasti kertoa ja katsoa, mutta esimerkiksi tämä Netflixi, jota nyt tulee jonkun verran katsottua, pyörii todella hyvin. Eli kurkataan tuosta nyt joku pieni pätkä. No. Pari kertaa mä olen saanut tämän siihen tilaan, että tämä ei niin kuin reagoi, että on pitänyt ikään kuin väkisin puutata pitämällä tuo virtanäppäin pohjassa. China is home to the world's highest mountains. Vast deserts ranging from searing hot to mind-numbing cold. Steaming forests harboring. Okei, se oli siinä. Katsotaanpas vaikka YouTube-pätkää jotakin sieltä. Etsitään joku HD-video. Ja vaikka tuosta nyt sitten
ensimmäinen. ...1080 tarkkuudella, niin kyllä se mielestäni edelleen pikkusen nykii. Niin kuin voi sanoa, että kaikki laitteet, mitä mulla on ollut. Mutta ei häiritsevästi, katsoa voi ihan hyvin. Sellaiset. Eipä tässä paljon muuta, että laite tuntuu ihan hyvältä, toimii, käy ja kukkuu. Kokemuksia on nyt 3-4 päivää. Saattaa muuttua, mutta tuntuu täyttävän sen tarpeen, mikä minulla on. Kiitoksia katselusta ja toivottavasti tämä auttoi jonkun päätöksenteossa.